ulkotuolit. Oli ensin ajatuksena, että kun mennään tämän kuun lopussa sinne Bernin messuille, että ehkä me kokeillaan erinäisiä ulkotuoleja siellä. Mutta ne tuolit, mitkä meillä oli siellä vuokrapakussa, oli niin älyttömän hyvät, niin me uskallettiin ostaa ne samat. Jos on kerran hyvä tiedossa, niin miksi vaihtaa? Jos katsoit meidän edellisen videon, niin siellä unboxattiin Amazon-löytöjä. Outwell-teemalla jatketaan. Meillä oli jo Outwellin peitot. Nyt meillä on Outwellin tuolit. Ja täytyy sanoa, että heidän valikoimissa on älyttömän paljon tällaista matkailuautoelämä-ystävällistä tavaraa. Tämä on setti, jossa meillä on salaattikulho, siivilä ja kansi. Jos me aloitetaan tästä kannesta, niin tätä tuotekuvauksen mukaan voisi käyttää myös leikkuulautana. Miksipä ei. Sitten tämä pienempi on siivilä ja sitten on vielä salaattikulho. Ja ihanaahan näissä on se, että nämä menee tämmöiseen pieneen tilaan ja voi pinota päällekkäin sit sinne autoon ja säästämme tilaa. Seuraava tuote Outwelliltä. Tämä on hanallinen vesikannu. Mä en ala tätä nyt avaamaan, jos tästä lähtee nostamaan, niin tää näyttää vähän niin kuin ämpäriltä ylös alaisin. No, me tykästyttiin tähän. Tähän menee 12 litraa vettä ja johonkin sellaiseen vihreään puutarhavesikannuun verrattuna, niin tää on kuitenkin kompaktimpi. Eli käyttökokemusta ei löydy vielä, mutta uskoisimme olevan toimiva ratkaisu. Sitten viimeinen Outwellin tuote on tämmöinen pieni pesuvati, mutta mitä tästä löytyy moneen muuhun katsomaamme pesuvatiin verrattuna on se, että täällä on pohjassa tämmöinen tulppa. Eli tästä tarvittaessa voisi laskea nämä vedet pois. Tämä myöskin aukeaa isommaksi. Menisi varmaan vielä yhden kierroksen lisää, eli kyllä voi säätää tarpeen mukaan, mutta vati tarvitaan tiskaushommissa. Tällaisia harjasysteemejä pienellä kihvelillä, näitä nyt olisi saanut Ikeasta jo ihan tosi halvalla, mutta tämä Joseph valikoitui meille siitä syystä, että tämän säilytyskotelon pystyisi kiinnittämään vaikkapa jonkun kaapin oven sisäpuolelle ja sitten sinne saataisiin näppärästi säilytykseen tämä harja ja kihveli. Toki tuolla pienellä rikkaharjalla siivoilemme lähinnä sisätiloissa, mutta välillä on siivottava auton ulkopuolellakin. Siihen matolle kulkeutuu helposti kaiken näköistä, oli se sitten hiekkaa, soraa, kiveä, lehteä, eikä niitä nyt halua sitten kuljettaa sinne autoon sisälle. Jotenka päädyttiin hankkimaan ulkosiivoukseen sopiva harja. Näitähän on peruskatuharjaa ja lakasuharjaa semmoisilla rispaantuvilla harjaosilla ja puuvarrella, mutta me päädyttiin ennen kaikkea älyttömän hyvien arvostelun takia tähän malliin. Eli täältä löytyy teleskooppivarsi ja tämä harjasosa, tämä on silikoonia. Ja parissakin eri YouTube-videossa retkipakueläjiltä niin törmättiin tuohon Makitaan. Ja niinhän siinä sitten kävi, että Makitan pikkuimuri tuli älyttömän hyvään tarjoukseen, joten tällainenhan me sitten sieltä napattiin. No, sitten on kaikkea tällaista pientä sälää, mutta silti tarpeellista. Aloitetaan hankinnasta kahvipurkki. Ja tänne menee sitten iso satsi niitä meidän Lungo-kapseleita. Jatketaan juomateemalla, eli tällaiset tölkin viilentimet.
löydettiin ihan tuolla kaupungilla käydessä tällaiset liiskaantuvat mallit, niin nämähän me tietysti napattiin sitten meidän retkikseen. Ja toisella viikonloppureissulla näitä lasin alusia me kaivattiin myöskin. Joo, nämä on nyt vähän painavat ja järeät, mutta nämä oli niin kivan näköiset nämä puiset. Eli täältä meillä löytyy Chinfluencer ja sitten ihan tällainen peruspeura. Puolisollani oli sitten toiveena jonkunlainen ratkaisu viinilaseihin. On katsottu metallisia ja sitten on tää joku tämmönen magneettikiinnityshärvelikin. Mutta koska me ei niitä viinilaseja nyt sen kummemmin tarvita, niin päädyttiin tällaiseen Camelback Wine Tumbler, eli tässä on kansi ja oletettavasti pitää sen viinin kylmänäkin vielä. Ja vielä täältä löytyy tällainen tuote kuin plasmasytkäri. Meillähän kävi jo niin, että siitä pienestä kaasugrillistä meni pietso, onneksi tilapäisesti tosin. Se siitä sitten palautui, mutta jos ei olisi ollut siellä vuokrapakun keittiön laatikossa sytkäriä, niin parina iltana olisi jäänyt grillaukset tekemättä. On tullut myöskin aika paljastaa meidän retkipakun nimi. Mehän ei ollenkaan ensin tajuttu, että se on niin kuin juttu, että sille autolle syntyy nimi. Ja me ei sitä mitenkään aktiivisesti edes pohdittu tai haettu, vaan se nimi syntyi aivan itsestään. Se nimi syntyi jollakin siirtymällä, kun me oltiin ihasteltu siellä leirintäalueella muiden matkailu- ja retkeilyautoja. Ja ruvettiin pohtimaan, että kun Citicalla on Jumper, Peugeotlla on Boxer, niin mikä ihme se Renaultin malli sitten on näille autoille, kun niitäkin me muutama nähtiin. Ja mun puoliso ihan vakavalla naamalla esitti, että senhän täytyy olla Hopper. No ei se ole Hopper, se on Master. Mutta meidän autosta tulee Hopper. Ja Hopperiin sinne kojelaudalle meille tulee pieni Hoptimist. Ken Hoptimistia ei tunne, niin tämä on sellainen tanskalainen design-klassikko, jonka tarkoituksena on vaan tehdä jokaisesta päivästä pikkusen kivempi. Eli mikäs Hopper olisi ilman omaa Hoptimistia? Eli Hopperimme varustelu on jo melkoisen pitkällä, sanoisin. Eihän tässä enää puutu kuin se auto. Ja by the way, me koettiin lähestulkoon lottovoitto, nimittäin me on saatu Hopperille paikka. Me ollaan nyt pitkäaikaisvuokralaisia tällaiseen ulkoparkkiin, joka on aidatulla alueella. Paperit on tehty, vuokraakin maksetaan itse asiassa ihan hymyssä suin, vaikkei meillä sitä autoa olekaan. Siitä ilosta, että meillä on se paikka, mihin me saadaan se auto sitten, kun se meille ensi vuoden puolella saapuu. Tällaiset tuoteesittelyt oli tällä kertaa tarjolla. Kiitos kun katsoit. Pysy kanavalla.